Minun kirjani haluaa nukkua. Voimme nyt kääntää koko se kirja suomeksi. Можем попробовать перевести эту книжку на финский язык. Katsotaan, mikä tästä tulee. Hiljaa. Huomaatko, kirja haluaa nukkua. Kysy häneltä. Oletko pessyt hampaat yöksi? Kyllä, vastasi kirja. Kysy häneltä, oletko käynyt vessassa? Kyllä, sanoi kirja. Kerro nyt kirjalle satu. Tästä voisi olla hyvin mielenkiintoinen tarina. Laita lämpimästi, lämpimämmin peitto sen päälle. Halaa se lujemmin ja anna suukko. Kato, nyt se kaivastaa. On aika kytkeä valot pois. Hyvää yötä. Tämmöinen kirja. Sen varmasti lukee minun lapsenlapseni. Mutta такая книжка, её, конечно, прочитает моя внучка.